laitan öljyväreille tarkoitetun lopuvernissan. Ja tää on tosiaan, tää paperi on kiinnitetty tällaiselle, tää on nyt taulupohja, voi olla vaneeri tai mikä vaan. Toi on taulupohjalle kiinnitetty, liimattu akvarellipaperi. Ja saan tän. Noniin, nyt se aukesi. Eli lopuvernissä. Ja mä vaan kaadan katalloin, raatan tuohon riittävän määrän tuota tällaisella sienellä. Mä sen sitten levitän tasaiseksi tänne tähän kuvaan. Ja tämä varnissaus toimii ainoastaan silloin, jos ihan joka ikinen milli tästä paperista on väritetty kunnolla, huolella. Toki sä voit varnissata sen, vetää siihen varnissaan pintaan, vaikka se ei olisi kokonaan väritetty. Mutta sitten siinä käy niin, että se paperi vaan imasee sen kaiken varnissan itteensä. Ja siitä tulee sellainen, siitä nätin tasainen siitä lopputuloksesta, siitä jäljestä, niin siitä tulee se vähän laikukas. Se on se utusia kohtien. Ja jos niin käy, niin sitten se on syytä antaa kuivua ja vetää uusi varnissapinta sille ja tehdä, toistaa se niin kauan, kun saa sen tasaisen pinnan, mutta parhaan lopputuloksen saa silloin, kun se on aivan kauttaaltaan väritetty se. Ja todellakin niin kuin oikein kiilotettu se paperi sillä värikynällä. Mä huomaan itseltäni heti kohtia, missä saattaa tulla esimerkiksi täällä näin kohdassa. Ei ole ihan niin paljon väriä paperissa kuin mitä mä ehkä toivoisin, niin siihen saattaa jäädä ehkä sellainen vähän utusempi kohta. Tuolla nurkassa kanssa on samanlainen. Ja tässä näin vähän sen näissä jaloissa oli. Mutta pääsääntöisesti sen pitäisi olla aika hyvä. Nyt sitten annetaan vaan kuivua ja toivotaan, että se kuivuu mahdollisimman tasaiseksi ja yhtenäiseksi. Ja tällä tavalla pystytään myöskin suojaamaan tuollaisia värikynätöitä, että ne ei ole sitten niin arkoja kaikille aivasteluille ja roiskeille ja muille. Ja tämän taulun voi vaikka tällaisena ripustaa seinälle tai sitten kehystää, mutta ei tarvii välttämättä laittaa lasia sen paperin suojaksi. Ja siinäpä se nyt on sitten valmiina. Mä vetäisin tosiaan toisenkin varnissakerroksen tuohon päälle. Ja tässä näkyy vähän sen noita niin kuin läheltä kuvattuna lähiyksityiskohtia. Toivottavasti näistä videoista oli teille jotain hyötyä ja iloa ja nähdään sitten seuraavissa videoissa. Mä teen nyt jonkun verran näitä suomenkielisiäkin videoita tulevaisuudessa, koska niitä ei selkeästikään ole juurikaan saatavilla.